Joka tiistai tällä kanavalla vastauksia asuntosijoittajia askarruttaviin kysymyksiin. Tämän tiistain kysymyksenä on, mitä tarkoittaa asuntosijoittajan verosuunnittelu? Mikäli sijoittaja tavoittelee varallisuuden kasvua, silloin yksi tärkeimmistä periaatteista on, että sijoituksen tuotot uudelleen sijoitetaan. Asuntosijoittamisessa tämä tarkoittaa sitä, että markkina-arvon nousut, alle markkinahinnan tehdyt kaupat ja remontoimalla luodut arvon nousut, niin kaikki nämä hyödynnetään uudelleen rahoittamisen kautta ja nämä pääomat sijoitetaan asuntosijoitustoiminnan kasvattamiseen ja kehittämiseen. Lisäksi verojen jälkeiset kassavirrat tai ainakin osa niistä sijoitetaan uudelleen. Jotta tämä uudelleen sijoitettava pääoma olisi mahdollisimman suuri, niin silloin tästä asuntosijoittamisen tuoton yhtälöstä pitää minimoida yksi suurin yksittäinen kuluerä, eli verot. Ja se tehdään sitten verosuunnittelun keinoin. Verosuunnitteluun lähdettäessä asuntosijoittajan tulee ymmärtää tärkein periaate, eli verottajalle kerran maksettu euro ei enää koskaan tuota mitään. Asuntosijoittajan verosuunnittelun perusteet lähtee siitä, että huolellisesti pidetään kirjaa kaikista verovähennyskelpoisista kuluista, eli että ei jätetä yhtään kulua vähentämättä vuokratulosta. Eli käytännössä kaikki yksittäiseen asuntoon kohdistuvat kulut kirjataan ylös ja vähennetään verotuksessa. Tulonhankkimislainojen korot tulee automaattisesti esitäytettyyn veroilmoitukseen, mutta merkitty tulonhankkimislainojen koroiksi siinä yhteydessä, kun pitit on siirtynyt pankista verottajalle. Myös lainojen toimitusmaksut ja järjestelypalkkiot tulee muistaa vähentää vuokratuloista. Kaikista työläinosio vähennettävistä kuluista on sellaiset yleiset asuntosijoittamiseen liittyvät kulut, joita ei asuntokohtaisesti voi kohdistaa. Siinä on kaikkea työhuonevähennyksestä, asuntosijoituskirjallisuuteen ja internetliittymästä koulutustilaisuuksien maksuihin. Näitä verosuunnittelukeinoja on ensimmäisenä asuntojen remontointi, jolloin asunnon vakuusarvo nousee. Se on veroton hyöty, se voidaan verottomasti kotiuttaa uudelleenrahoituksen kautta ja asuntojen vuokrataso nousee, joka on sitten verotettava hyöty. Eli nämä remontin kulut saa tietysti vähentää vuokratulojen verotuksesta, eli siinä tulee 30% verohyöty kuluvalle vuodelle. Toinen verosuunnittelun keino on tuloutettavien taloyhtiöremonttimaksusuoritusten hyödyntäminen, eli siinä tapahtuu veron siirtohyötyä myyntiin tai taloyhtiölaina-ajan loppuun asti. Myös uudiskohteissa on tätä taloyhtiölainaa ja mikäli sen maksusuoritukset tuloutetaan taloyhtiön kirjanpidossa, niin sekin on verosuunnitteluhyöty, joka pysyy siihen asti, kunnes asunto myydään tai taloyhtiölaina on maksettu pois. Ja neljäs keino on asuntojen ostaminen alle markkinahinnan, jonka veronsiirtohyöty uudelleenrahoituksen kautta siirtyy myyntihetkeen asti ja lainanlyhennysten tuoman arvonnousun uudelleenrahoitus, jonka verohyöty on loputon. Näissä verosuunnittelukeinoissa erityisesti asunnon remontointiin ja joissain tapauksissa taloyhtiöremontteihin liittyy se ominaisuus, että ne kasvattaa asunnon vuokratasoa, joka sitä kautta kasvattaa myös sitten verotettavaa vuokratuloa. Eli jos tätä verosuunnittelupalloa haluaa pyörittää vuodesta toiseen eteenpäin, niin asuntosijoitussalkkuun pitää hankkia joka vuosi kasvava määrä sijoitusasuntoja, joissa on näitä asuntoon ja taloyhtiöremontteihin liittyvää verosuunnittelupotentiaalia. Toinen ominaisuus, mikä liittyy osaan näistä verosuunnittelukeinoista, on, että verojen maksu realisoituu vasta sijoitusasunto myydessä ja monella osta- ja pidä asuntosijoittajalla strategiana onkin, että asuntoja ei koskaan myydä, eli niitä vapautuneita
vakuusarvoja ja remonttien kautta nousseita arvoja ja markkinahintojen kautta nousseita arvoja, niin voidaan yhä uudestaan kotiuttaa hakemalla niitä arvonnousuja vastaan uutta lainaa, ja se on kaikki verovapaasti käytettävissä asuntosijoitustoiminnan kasvattamiseen. Verovuoden lähestyessä loppuaan, niin asuntosijoittaja voi vielä tarkentaa verosuunnitelmaansa, ja mikäli näyttää siltä, että veroja tulee maksettavaksi liikaa, niin silloin kannattaa katsoa, että onko mahdollista ajoittaa sen verovuoden puolelle vielä jotain asuntoremontteja tai keittiökoneiden uusimisia ja hyödyntää ne keinot. Vastaavasti, jos näyttää siltä, että veroennakko on maksettu jo liikaa, niin näitä remontteja voi siirtää seuraavan vuoden alkupuolelle. Lisäksi, jos alkuvuonna on tullut maksettua veroennakkoja liikaa, niin kannattaa käydä netissä päivittämässä omat tiedot niin, että verottaja sitten vähän pienentää tai poistaa loppuvuonna maksettavat ennakot kokonaan. Eli näin ei tule maksettua ylimääräistä veroa. Verosuunnittelu on sellaista toimintaa, jonka ohjeistamiseen verottaja pyrkii laatimaan ohjeita, ja itse asiassa onkin siinä tosi hyvin onnistunut. Eli verottajan sivulta löytyy hyvinkin yksityiskohtaisia ohjeita esimerkkeineen asuntosijoittajan moninaisiin tilaisuuksiin ja mahdollisuuksiin tehdä verosuunnittelua. Eli kannattaa käydä katsomassa niitä ohjeita verottajan sivuilta. No niin, siinä oli tämän tiistain video. Jos tykkäsit, tökkää peukkua, pistä jakoon kavereille ja laita kanava tilaukseen. Nähdään ensi tiistaina. Morjes! www.ostanasuntoja.com